Toi äskeinen kannustus oli meidän startatessa maaliin tulleelle lastensarjan kuskille. Ja äänessä on Esko. Foxcomb Cupin Arolammen osakisan lähtöpaikka vaihtui viime hetkellä Hausjärven Hikijälle tietöiden vuoksi. Muuten oli ihan hyvä kierros tämäkin, mutta just tämä Kalliontie on mitä surkeinta pomppupäivystä. Tässä kakkoslähtö eli elitenaiset N17 ja N19 kategoria 3 ja harrastajat. Ja tuolla näkyikin, että Heidi Antikainen siellä koitti jo ensimmäisen irtioton tehdä hyvin varhaisessa vaiheessa naisten elitesarjassa. Saatiin kiinni. Kivasti näkyy tätä CCH:n uutta asua, että paikallisseura on hyvin edustettua. Tai paikallisseura näin niinku stadilaisen vinkkelistä. Ootko muuten laskenut mun videoista, kuinka usein mä niin sanotusti ajaudun vetotöihin? Irtiottoyritysten jälkeen porukan vauhti vähän hiipui, joten mä ajattelin pitää reipasta perusvauhtia. Mutta nämä muut jäi seuraamaan toisiaan. Ja sitten tuli se miete, että olisinko mä se myyttinen Elmo, joka ajaa melkein koko kisan irtiottona maaliin 3 tuntia muiden edellä. Vai olenko mä sitten kuitenkin vaan vanhempi pyöräilyharrastaja Esko, jonka on paras vähän hellittää ja ottaa porukan apu ennen kuin on liian myöhäistä. Muuten tämä oli tosi tasainen ja helppo reitti ja kiva maisema. Mutta tässä viimeinen mäki, niin yllättäen on kuitenkin 1,5 kilometrin mittainen, että siihen tulee sitten melko lailla puserrettavaa, niin kuin näkyy. Ja jo tässä ensimmäisellä kierroksella tuossa oikealla on Heidi Antikainen, joka lähde voitti, niin sinisessä, mikä se on Luxemburgin tiimi, jossa hän ajaa tuolla Keski-Euroopassa, niin sen asussa ei ole CCH-asunut tavallisesti, mutta siinä kaksi kuskia irtaantui meistä muista ja näillä karkulaisilla oli sitten vähän tuuriakin siinä ykköslähdön häntäpäästä pari kuskia oli jäänyt sopivasti, että nämä karkulaiset sai ne kiinni ja vaikka me yritettiin ajaa isommalla porukalla sitten niitä takaa, niin eihän se sitten onnistunut ja mä en paljon sitten oikein tuohon vetotyöhön voinut osallistuakaan onneksi, koska siellä oli oman seuran CCH:n kuski irti. Tässä tullaan sitten jo pikkuhiljaa maaliin, maalimäkeen. Heikot sortuu Elontiellä, mutta pyöräilijät vasta maalissa. Olin ihan finaalissa myös siinä mielessä, että oma syke oli maalimäen jälkeen aivan maksimissa. Tuossa on Tuomoksen tuloslistaa. Ylempänä kakkoslähtö, kisanumerot ja maalin tuloajat. Keskivaiheella myös minä, eli numero 167. Kiitokset. Kaikkea kivaa kesään. Moi!